Meidän ryhmäämme kuuluu Marko Venla, Emma, Emmi ja Markus. Tutkimusongelmamme on, kuinka syvällä kalat uivat talvella. Tutkijan näkökulma on biologi. Finnfood-sivustolta saimme tietoa, että kalat uivat talvella pohjassa, sillä siellä on lämmintä vettä. Saimme tietoa myös 5. luokan fysiikan ja kemian kirjasta. Siellä kerrottiin, että syvällä pohjassa vesi on +4 asteista. Sakari Törmälä vastasi kysymyksiimme. Hänen mukaansa mitä lämpimämpää vesi on, sitä nopeammin kalat uivat, mutta eri lajit uivat silti eri vauhdilla eri lämpöisessä vedessä. Juha Jurvelius vastasi samalla lailla ja antoi myös esimerkin, että vaeltaessaan Saimaan järvilohi uisi parissa päivässä Savon rannalta Sulkavalle. Olemme mitanneet veden syvyyttä kaikuluotaimella. Kuitenkin epäilemme, että pitääkö se paikkansa, sillä kun mittasimme narulla, niin se antoi toisenlaisia mittaustuloksia. Seuraavassa videossa mittaamme veden syvyyttä kaikuluotaimella ja yritämme selvittää, missä kalat uivat. Tässä on kaikuluotain. Tämä mittaa se veden syvyyden ja ehkä kalojakin näkyy. Ja tuossa se taituu. Tässä se näyttää. Niin. Marko laittaa tänne veteen. Niin tippuu tänne. Tätä 7,271. 70. 7. Tuolla on kaloja. Kokeillaan pilkkiä samalla siitä reiästä, että saattaa olla myös tuo pilkki se, mikä on tässä. Me vähän epäilään kyllä tätä, että pitääkö tää paikka sitä kaikki luotaan. Näkyykö kaloja? Ja me ollaan ja me tässä ongitaan, tää on ihan tylsää, jos ei tuu kala. Niin, vaikka tuo kyllä näyttää, että olisi kaloja, mutta ei kyllä siltä tunnu täällä. Että... Niin, mutta äsken meillä ainakin nyki. Mut sitten... Mä vähän epäin. Emmi keksi tuo tommosen jutun, se laittaa tuohon kiinni, sit kun nykiin, niin otetaan se siitä ja kelataan. Terveystarkastaja Tiina Monk kävi koulullamme. Hänen kanssaan mittasimme veden lämpötilaa. 1 metrin päästä pinnasta lämpötila oli +0,6, välikerroksen lämpötila oli +0,7, 1 metrin päästä pohjasta lämpötila oli +2,2 celsiusta. Tässä kuvassa mittasimme veden lämpötilaa. Kaiken kaikkiaan on tutkimusaineistoa itse ottamia kuvia 62 kappaletta, videota 24 kappaletta, piirroksia 3 kappaletta ja kirjoja 1. Tutkimuksemme mukaan kalat uivat talvella pohjassa, koska siellä on lämpimintä vettä. Ne ovat vaihtolämpöisiä eläimiä ja ne eivät paljon liiku talvella. Talvella jään alla pinnassa on kylmintä vettä. Pohjassa vesi on +4 asteista. Kalat uivat pohjassa, sillä siellä vesi on lämpimintä. Syksyllä ja keväällä pintavesi kylmenee ja lämpenee +4 asteiseksi. Silloin vesi on kaikkein painavinta, joten se painuu pohjaan ja pohjavesi sekoittuu muuhun veteen. Näin syntyy veden kiertokulku. Happi painuu pohjaan. Tämä on hyvin tärkeää luonnolle. Kesällä pintavesi on lämpimintä ja pohjavesi on viileää. Kysymyksemme oli, kuinka syvällä kalat uivat talvella. Vastauksemme on, että kalat uivat pohjassa, koska siellä on lämpimintä vettä ja happea riittävästi.
Meitä jäi kiinnostamaan, että miten kalaa saisi parhaiten pohjasta.